Hei, esittelen teille saksalaisen Speed Cleaner ikkunapesurin. Tämä pesin on patentoitu jo 80-luvulla ja ollut Suomessa toistakymmentä vuotta myynnissä. Mikä tästä pesurista tekee paremman kuin muut, sen kerron teille nyt. Ensinnäkin kääntämällä tätä kärkeä, se pyörii 360 astetta. Pystyt aina valitsemaan sopivan kulman itsesi ja pesurin välillä. Vaihdettava mikrokuitusieni, jonka iäksi on laskettu niin, että jos peset 60 ikkunapintaa kerran kuukaudessa, tässä on vielä henki jäljellä 3 vuoden kuluttua. Pehmeä ja käännettävä silikonikuivain, vaikka se olisi auringossa 5 vuotta, se ei kovene. Naarmuntuessaan se alkaa jättää tietenkin raitaa, mutta ei hätää. Painamalla näistä napeista saadaan terä irti ja se voidaan kääntää ympäri, jolloin sinulla on jälleen käytössäsi uusi terä. Ja pesu tapahtuu näin. Kun lähdetään pesemään, muista aina pitää pesuri sormien välissä, koska silloin saat kaikkein parhaan otteen siitä. Älä pidä tällä lailla. Nyt kun sä pidät varsikotelosta kiinni, pesurin balanssi on edessä, jolloin se jättää raitoja ja likaa. Ja lähdetään pesemään. Ensin kuivataan ylimääräinen vesi pois, vadin, ämpärin tai sangon, minkä sitten käytätkin. Ja lähdetään pesemään. Pidetään sieni lasia vasten tällä lailla. Kumi ei saa osua lasiin ollenkaan tässä vaiheessa, vaan pestään normaalisti. Ja sitten tulee tämän pesurin kikka. Sieni ja kuivain. Molemmat yhtä aikaa lasia vasten. Koko ajan pidetään sieni ja kuivain yhtä aikaa lasia vasten. Sieni menee edellä, se pesee vielä kerran, kuivain tulee takana ja kuivaa tämän pinnan. Ja tämä pinta on täysin kuiva. Se ei tarvitse mitään rättejä eikä papereita. Likavaahto kerääntyy kuivaimen alla olevaan tilaan, mistä se on helppo poistaa. Ja lähdetään pesemään korkealla olevia ikkunoita. Ja sitten koitetaan pestä korkealla olevia ikkunoita. Kiinnitetään varsi Speed Cleanerin varsikoteloon. Käännetään sieni ylös, koska me pestään nyt korkealla olevaa pintaa. Ja lähdetään pesemään. Ja kun on pesty tarpeeksi, käännetään kuivain samaan asentoon, missä äsken oli sieni, ja lähdetään viimeistelemään. Näin helposti se kävi. Ainoastaan Speed Cleaner pystyy tällaisiin suorituksiin.